Mitä uusia tuulia mediatyö voi tuoda seurakunnan toimintaan täällä Suomessa? Medialähetyspastori Pekka Päivärinta tulee joukkojensa kanssa kertomaan työstään Varkauden seurakunnassa. Oletko kuullut, mitä tarkoittaa arkipyhis tai että mitä hän sitten tapahtui, kun Tiitus tuli mukaan työhön? Näistä muun muassa Pekka tässä jatkaa. Ja sitten saamme myös musiikillisen tervehdyksen sieltä Varkaudesta. Mutta nyt ensin Pekka, ole hyvä. Kiitos, kun saamme olla kertomassa työstämme ja toiminnassamme siellä Varkauden maisemissa. Varkauden seurakunnan arkipyhiksen ja medialähetyksen keskeisin tavoite on luoda todellista yhteyttä ihmisten välille, saada ihmiset kokoontumaan ihan oikeasti yhteen, iloitsemaan ihmisyydestä ja elämästä, jonka Jumala on meille suonut, luodessaan meidät ja lähettäessä meille poikansa Jeesuksen Kristuksen vapahtajaksi. Netti ja siihen liittyvä monipuolinen median käyttö ovat keinoja tähän tavoitteeseen pääsemiseksi Suomessa ja kaikkialla maailmassa. Vuonna 2007 tämä kaikki oli vasta tulollaan. Työalani seurakunnassa oli äskettäin vaihtunut. Eräänä päivänä talvella kotiimme oveen kolkutettiin ja se oli naapurin 6-vuotias Tiitus, joka oli kuullut uudesta videokamerasta. Olin tämän käytetyn kameran hankkinut työvälineeksi uuden työalani ensimmäisenä hankintana. Tiitus pyysi minua kuvaamaan, kun hän räppää, ja niin tehtiin. Sitten kuvattiin muitakin videoita. Ja pian Tiituksesta oli tullut ihan oikea työtoverini seurakuntamme uudessa työmuodossa, jonka nimeksi vakiintuivat ajan myötä arkipyhis ja medialähetys. Vuoden 2007 alussa ei tässä tiimissä vielä ollut lapsia, tuskin aikuisiakaan. Oli kuvattu joitain seurakuntapiirien esittelyjä ja 2 aikuisille suunnattua keskusteluohjelmaa, joista toinen Armoa etsimässä on nähty myös TV7:lla. Ihmettä saa olla todistamassa harvoin, mutta sellainen alkoi toteutua 6-vuotiaan Tiituksen tultua mukaan kuvioihin. Sillä Tiituksella oli roppakaupalla ideoita toiminnan kehittämiseksi. Ja ihmeellisintä oli, että Tiituksen kaikki ideat toimivat. Kotisivut, ne pitää olla. Ja niinpä vuonna 2010 www.arkipyhis.net avattiin. Kilpailuja. Avattiin nettiraamissa kilpailupalkintoineen. Ja osallistujia on ollut jo tuhansia. Virtaa viikolle rohkaiseva viestin sisältävä puhelinpalvelu, arkipyhiksen oma YouTube-kanava, joulu- ja pääsiäisaiheiset nettiradiolähetykset. Tiituksen kehittämä elokuvahahmo Remontti Reino seikkaili 10 jakson verran. Hahmo on kaiken alan asiantuntija, joka korjaa laitteita ja kokkaa. Onnistui miten milloinkin, mutta on aina ehdottoman positiivinen. Vuonna 2010 syntyi myös arkipyhiksen kuvaustiimi, jossa olivat mukana pyhäkoulun opettajat Annikki ja Päivi Tiitus ja muita lapsia. Kuvasimme useita jaksoja, kirkkovuoden tapahtumista ja muitakin videoita. Ja vielä Tiitukselta yksi juttu, olisi muutakin kyllä, nimittäin elokuvaleirit. Tiituksen aloitteesta ensimmäinen leiri pidettiin Puurtilan seurakuntakodilla vuonna 2011. Ja nyt takana on 11 leiriä, 10 uusia tiimeläisiä ja mahtava määrä uusia videoita. Ja museovoittajamme Santeri ja Karolina Keinäsen säveltämiä hienoja lauluja ja räppejä. Keväällä 2012 Matti Korpiaho vieraili Varkaudessa puhumassa Saat 7 työstä. Kerroin hänelle arkipyhiksestä ja Korpiaho esitti, että tekisimme videotervehdyksen Saat 7 Vars-kanavalle. Samana syksynä Parastui Purtaheri, jonka työtä seurakuntamme tukee, vieraili Varkaudessa ja sai mukaansa pääsiäisaiheisen tervehdyksemme. Se tuli ulos Saat 7 Varsilta hänen juontamanaan vuonna 2013 ja uusintana vuonna 2014. Keväällä 2015 Saat 7 Kids-kanavalla tuli pakolaisaiheisella elokuvaleirillämme syntynyt laulu Jumalan sylissä musiikkivideona, jonka kuvasimme. Ja tämä videoyhteistyö on ollut yksi tähtihetkiämme median lähetyksessä. Viime kesänä tiimimme edustajat olivat mukana Raumalla Sansan kesäjuhlassa ja nyt pääsimme saapumaan suuremmalla joukolla. Arkipyhistoiminta ja median lähetystyö on tiimityötä,
Yksin on mahdotonta sitä tehdä, mutta yhdessä tiiminä. Se onkin sitten ollut hauskaa, innostavaa ja eteenpäin vievää. Ei itseään kehua, mutta tyytyväisenä Jumalan armosta iloiten, jota on ammennut myös leirien hartauksista ja jumiksista. Saamme iloita jokaisesta tiimiläisestä, lapsesta ja aikuisesta, isosista muusikoista ja muista työntekijöistä meidän tiimissämme. Ydin meidän toiminnastamme näkyy dioissa. Periaatteet ovat siinä ja ytimen ytimessä on Jeesus Kristus ja hänen sanansa kunnioittaminen sellaisena kuin se on Raamatussa kirjoitettu. Keskeinen toimintayksikkö medialähetyksessä on lasten ja varhaisnuorten arkipyhissä ja tämän tiimin lapset yhdessä. Myös lasten johtokunta on tärkeä. Heistä on tullut myös työtovereja niin samoin isosista. Lapsilla on oivalluskykyä ja ideoita. Lapsia tulee kunnioittaa, he ovat välkkyjä. Toimintamme taustalla on avarakatseinen kirkkoherramme Olli ja aktiivinen luottamusmiesten joukko, joka on tukenut koko ajan toimintaamme. Tästä on hyvä jatkaa edelleen ja kutsua muitakin mukaan tähän toimintaan. Kiitos.